Kuka kertoo lapselle, että sinä olet ainutlaatuinen, et koskaan ole yksin ja on olemassa joku, joka aina kulkee rinnallasi? On joku, jonka kädestä sinäkin voit ottaa kiinni, kun pelottaa. Sinua rakastetaan. Tänään lasten kristillistä kasvatusta haastetaan ehkä enemmän kuin koskaan aiemmin. Jeesus kehottaa meitä tänäänkin sanoen, sallikaa lasten tulla minun tyköni. Haluatko sinäkin tukea lasten kristillistä kasvua? TV7 lastenohjelmien kautta jokainen lapsi oppii tuntemaan Jeesuksen. Kerromme, että sinulla on tulevaisuus ja sinulla on toivo. Iankaikkiset kädet kannattelevat sinua. Toteutetaan yhdessä lähetyskäskyä kaikkien pienten keskuudessa. Tue sinäkin TV7 lastenohjelmia. Tue lastenohjelmia viitteellä 7728 tai lähetä lahjoitus tekstiviestillä TV7 lapset numeroon 16499. Mobile Pay-lahjoitukset numerolla 10305.